Niklas Nordgren, Kiekko Espoo vastassa. Minkälaisia ajatuksia lähdetään hakemaan kolme pinnan? No ihan varmasti kova kamppailu tulossa. Kärkijengi kumminkin tähän sarjaan ja pitää olla itse valmiin heti alusta lähtien. No Kiekko Vantaa hyvä siskussa, 6 peliä, 4 voittoa. Aika kaikki 3 kotipeliä on voitettu. Missä Kiekko Vantaa menee? Kyllä meillä on hyvin peli mennyt koko ajan eteenpäin. No, toi viimeinen Forssa-peli oli vähän vaikea, mutta saatiin hyvin kairattu vielä 3 pistettä siellä ja kotiluolassa on ollut hyvä meininki. No tosiaan sulle ensimmäinen kausi Lohinutussa, miten sä oot viihtynyt? Hyvin on viihtynyt, että hyvä porukka kasas tuolla, että kiva ollut joka päivä tulla tänne. No minkälaisia taikatemppuja voidaan Niklas Hauta ja Nordgrenilta nähdä Espotosta? No toivottavasti jotain hienoa, että pyritään nyt pelaa aika oma rooli tosta ja hoitaa oma pää ja sitten toivottavasti tulee tulostakin. No minkälaisia pelillisiä asioita sä näet, että Kiekko Vantaan täytyy parantaa? Kyllä se pitää päästä nopeammin sieltä oman pää hyrristä pois ja vähän lyhyempää siivua ja siellä se sitten paranee. No pieni ketjun muutoksia, siinä on nyt Matilainen ja Rautama sun kanssa. Mitä tuolta riolta voidaan odottaa? No ainakin hyvin on tuossa reeneissä kulkenut, että pari lahtelaista, niin hyvin on kulkenut. Jes, kiitos. Kiitos.